Kiitos. Edustaja Laakso. Kiitos, arvoisa rouva puhemies! Tosiaankin tämä on ihan kannatettava juttu, koska saadaan oikeasti raskasta liikennettä siirtymään näihin mahdollisiin uusiin juttuihin, koska tilanne on se, että tässä on selkeästi se, että se hinta on niin kova, mitä ne tänä päivänä vielä maksaa kaasurekat enemmän kuin normaali dieselrekat. Tosin se on pakko nyt sanoa, että tässä aika paljon keskusteluissa, kun on ollut, niin tässä vähän sekoittuu se, että ne kyllä todennäköisuudessa tulee käyttämään fossiilista polttoainetta kyllä ne kaasurekat edelleenkin, että se ei nyt olla biokaasua vielä suoraan menossa, mutta se edesauttaa tietysti siihen, että saadaan infra toimimaan ja saadaan kysyntää ynnä muuta, eli se voi tulevaisuudessa olla X määrää biokaasua, mutta tietysti meidän biokaasut taitaa loppua, jos meidän kaikki rekat muuttuu biokaasuksi, eli kyllä me todennäköisesti aika pitkälle ollaan fossiilisten kaasujen varassa tässä, mutta tämä on kuitenkin sellainen lähtölaukaus siihen, että päästään vähän tämä hommaa eteenpäin, koska tilanne on se, että siihen ei ole vaan oikeasti aikaisemmin oikeastaan pystynyt heittämään kuin ne, ketkä markkinamielessä itsekin kuljetusalalla ollut ja edelleenkin meillä autoja siellä on ja pakko on sanoa, että ei voisi niin kuin haaveillakaan maksavansa niin paljon enemmän siitä, että saadaan jotain statusarvoa siitä, että ajellaan kaasukäyttöisellä kuorma-autolla, mutta nyt se tasoittaa vähän peliä ja voin veikkaa, että useampi tuolla nyt ottaa mielenkiinnosta ne yritykset, millä on, ja mä näen tämän kyllä siinä mielessä positiivisena, että saadaan vähän boostia siihenkin hommaan. Ja yleensäkin tietysti autokaupan kannalta ei ne kuorma-auton myyjätkään ole sen paremmassa asemassa ollut tällä hetkellä kuin henkilöauton myyjätkään, että aika harva uusia ostaa tällä hetkellä, jos vanha vielä jollain tavalla pelaa. Tämä on ihan kannatettava esitys. Edustaja Löfström. Ärade fru talman, enligt EU-lagstiftningen bör